Hei kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin! Mä ajattelin tänään käydä vähän läpi näiden ensimmäisten viikkojen aikana hyväksi havaittuja tuotteita. Silloin kun me alettiin hankkia tavaroita meidän vauvaa varten, niin mä tosi paljon luin parista eri Facebook-ryhmästä, missä mä oon, kokemuksia eri tuotteista ja suosituksia. Ja sit myös jonkin verran koitin etsiä niin kuin netistä, blogien kautta esimerkiksi, hyviä tuotteita, jotka oli listattu. Ja sit ehkä myös vähän arvoin sieltä, että mikä saattaisi olla sellainen tuote, joka... Oi ei! Tää vauva syliin. Hän vähän heräilee tässä, mut katsotaan, että herääkö täysin vai jatkaako vielä unia, jos sylissä jatkais. Ja tosiaan koitin silleen harkita, että mikä saattaisi olla sellainen tuote, joka on meille hyvä, kun ei tosiaan ole mitään kokemusta, esikoista odotettiin, niin koitin vähän arvoa, että mikä saattaisi olla sellainen meidän tuote. Mun ideologia oli, että mahdollisimman vähällä olisi kiva pärjätä. Et vaikka ihan hirveästi on tehty kaikki erilaisia tuotteita helpottaa vauva-arkea, niin mä ajattelin jotenkin, että koitetaan pärjätä mahdollisimman vähällä ja sit mieluummin hankitaan sitä mukaan tuotteita vauva-arjessa, kun huomaa, että tarve on. Tämä video on ehdottomasti enemmänkin näille vauvan ensimmäisille viikoille, että varmasti myöhemmin sitten huomataan erilaiset tarpeet ja ne muotoutuu sit sen myötä, kun vauva kasvaa. Mut aloitetaan vaikka vaatteista, elikkä vastasyntynyt vauva on hirveän semmonen vetelä ja ehkä jopa vähän vaikea käsitellä, hauras, pieni, niin meille ehdottomasti kietosupodit oli sellaiset, mitkä oli kaikkein helpoin pukea. Ja yksi pään yli vedettävä 50 podi meillä oli ja onneksi se on sopiva edelleen, että se on kyllä päässyt käyttöön, mutta huomasi, että kun on se pienen vastasyntynyt heiveröinen vauva, niin ei halua mielellään vetää sen pään yli mitään bodya, vaan kietosupodit oli ihan parhaita. Kietosupodeista etenkin sellaiset bodit, joissa on tällaiset käännettävät hihansuut, eli saadaan terävät kynnet piiloon. Kahden ensimmäisen viikon aikana ei suositella kynsiä leikattavaksi, niin ei tuu sitten naarmoja. Ja sit myös itse huomasin, että vaikka onkin kesävauva, niin se pienen vauvan ääreisverenkierto on vielä niin heikkoa, että ne sormet ja varpaat on koko ajan kylmänä. Niin tämmöset, että saa hihansuut käännettyä umpinaisiksi, niin myös pitää sit vähän sitä lämpöä siellä sormissa. Niin toi. Ja sit sen lisäksi bodit, joissa on tää jatkopala. Eli tuolla haaroissa on niin kun, tavallaan tuplanepparit. Pystyy käyttää pitkään. Tää on Lindexin tämmönen rippipodi ja tää on ihan ehdoton suositus. Meillä on näitä kaksi ja molemmat 50 menee edelleen. Ja menee varmaan vielä pitkään. Lindexin vauvavaatteet on myös tosi laadukkaita. Tääkin on ostettu käytettynä ja tää on pysynyt kyllä tosi hyvänä. Ei oo oikeastaan mitään niinku käytön jälki ainakaan omaan silmään. Että on pysynyt tosi hyvänä ja noi tuplaneppareiden ansiosta myös on pitkäikäinen. Jos tässä olisi vielä käännettävät hihansuut, niin kun ne saa käden yli käännettyä, niin sitten tämä olisi täydellinen tuote. Toinen vaatteisiin liittyvä juttu liittyy yöpukuihin. Ja erityisesti sellaiset yöpaidat, joissa on avoin se jalka, on ollut hyviä. Alkuun toki myös semmoset terälliset umpinaiset yöpuvut oli toimivia, mut sit kun vauva on kasvanut, niin niiden käyttöikä kyllä jää huomattavasti lyhyemmäksi kuin mitä semmoisten, jos on avonaiset jalkaterät. Mä olin muutamia terällisiä yöpukuja tai pyjamia ostanut ja ajatellut, että ne olis varmasti tosi käytännöllisiä ja hyviä. Mutta toisin on nyt todistettu, että just tosiaan ihan alkuun oli toimiva, mutta näin nyt kun vauva kasvaa, niin on jouduttu luopumaan
muuten sopivasta pyjamasta sen takia, että se alkaa olemaan se jalkaterä vähän ahdas, mikä on sit ikävää, että ei viitti pukea vauvalle semmoista. Mä olin just lukenut ja oletin, että vetoketjullinen yöpuku voisi olla sellainen tosi näppärä ja toimiva, mutta ainakin mun kokemuksen mukaan ihan pikkuvauvalla se vetoketju tuntuu jotenkin inhottavalta niin kun vetää tuohon kaulalle. Se on kova ja sit usein jää vähän ryttyyn siihen ikävästi vauvan kaulalle. Niin me ollaan ehdottomasti tykätty enemmän tommosista nepparillisista. Ne saa kivasti vaan lahkeesta auki, kun tarvii vaihtaa vaippaa yöllä. Tosi simppeleitä. Ja ei jää mitenkään mikään kova kohta häiritsemään mihinkään kohtaan vauvaa. Vaatteista vielä kun jatketaan, niin vaikka olikin kesävauva, niin villasukat oli ihan joka ikinen päivä käytössä silloin alkuun. Liittyy myös tähän huonoon ääreisveren kiertoon, kun vauvalla on kylmät varpaat, niin meillä oli villasukat ihan koko ajan jalassa. Villasukat oli ihan mun yksi viimeisimpiä ostoksia ennen kuin meidän tytär syntyi. Ja tosi hyvä, että ostin, koska ne oli kyllä tosi kovassa käytössä. Et mä en ollut ajatellut, että kesävauva tarvisi villasukkia, mutta meidän kokemuksen mukaan ainakin, jos on varsinkin yhtään villusempi vauva, niin ne on tosi hyvät. Ja vaatteista vielä viimeinen juttu, eli housuista alkuun tämmöiset terälliset housut, missä on se jalkaterä umpinainen, että on jalalle tavallaan paikka, ettei tarvi sukkia, niin ne oli tosi toimivat alkuun pikkuvauvaa. Oli helpompi pukea, kun ei ole niin montaa liikkuvaa osaa, mutta sama juttu mitä yöpuvuissa, niin sitten kun vauva kasvaa, niin ne jää sitten nopeammin pieneksi ne housut, kun se jalkaterä käy ahtaaksi, joka sitten taas vähentää niiden käyttöikää, niin itse en ainakaan suuremmissa koissa sitten enää ostaisi semmoista umpinaista. Mutta on just kaksipiippunen juttu, koska ensimmäisenä viikkoina mun mielestä tosi kiva oli, että oli housut jossain tavallaan sukka samassa, vähentää just sitä eri vaatekappaleita ja sitä pukemista, kun vaipanvaihtoakin on useamman kerran päivässä. Niin oli silleen helppo, mut sit nytten vähän vanhemmalla vauvalla taas en kokis niin käytännölliseksi, varsinkin kun hän kasvaa koko ajan ihan silmissä, niin sit semmoset terälliset housut jäis kyllä varmaan viikoittain ahtaaksi. Sitten tähän tarvikkeisiin, elikkä niin kun aikaisemmalla jollain videolla vannoinkin alipainepumpun nimeen, niin se on pakko mainita tässäkin. Elikkä alipainepumppu toimii niin, että kun imetät vaikka oikeasta rinnasta, niin vasempaan rintaan voi laittaa alipainepumpun ja sitten se kerää sit toisesta rinnasta maidon samalla kun imettää. Mä oon kyllä käyttänyt alipainepumppua ihan muutenkin, että jos on tuntunut, että rinnat on tosi täynnä, niin on saanut tavallaan semmosen ylimääräisen maidon kerätty pois. Mulla ei ekoina viikkoina ollut ollenkaan niin kuin kunnollista rintapumppua käytössä, ainoastaan alipainepumppu ja mä pärjäsin sillä tosi hyvin. Se on todella edullinen, pieni vaivaton, helppo puhdistaa. Ihan loistotuote, varmaan mun lempituote tässä vauva-arjessa. Sitten toinen asia, mistä olen puhunut jo raskausaikana paljon, eli imetystyyny. Sen lisäksi, että mä nukun sen kanssa edelleen, niin se toimii myös imetyksenä tosi hyvänä, eli just siinä tarkoituksessa, mihin se on tehtykin imetyksessä tyynynä. Varmasti tulee olemaan käytössä vielä imetyksen päätettyäkin niin kuin nukkumistarkoituksessa. Se on ihan maailman paras ja mulla on tosiaan imetystyynynä toi Dumu Body. Ja mä uskon, että ihan mikä tahansa imetystyyny ei välttämättä oo niin hyvä, vaan se on just se Dumu Body, se on ihan paras. Harsot, kaikki vannoo aina harsojen nimeen, mitä enemmän sen parempi. Samoin olen itse huomannut. Eli meillä taitaa olla harsoja ehkä jotain 15 kappaletta ja kertaakaan ei ole tolla määrällä käynyt niin, että olisi kaikki harsot loppu. Toki me pestään pyykkiä aika aktiivisesti, mutta toi määrä on ollut ainakin meille sellainen toimiva. Ja nimenomaan ehkä harsot on semmoinen itsestäänselvyys, mitä hankkii vauva arkeen mahdollisesti, mutta ehkä enemmänkin toi lukumäärä. Mä huomasin, että monessa paikassa kysyttiin, että kuinka monta harsoa on tarpeeksi. Ja mun vastaus tähän kysymykseen on, että 15 kappaletta. Tietysti todella yksilöllistä, niin kuin kaikki nämä vauva-arkeen ja vauvaan liittyvät asiat. Mutta toi 15 on ollut meille sellainen lukumäärä, että vaippakassissa on pari, yläkerrassa on, alakerrassa on, vaipavaihtopisteellä on, vaunuissa on. Ja harsot on toiminut meillä eri paikoissa suojaamassa
pienenä tämmöisenä vilttinä, päiväunipeittona, vaunuverhona, pyyhkeenä, imetyksessä apuna, niin kuin tavallaan taivasen rajana, mihin kaikkeen harsoja voi käyttää. Ja niitä monta kappaletta vähän joka nurkassa kodissa, niin arki helpottuu huomattavasti. Harsoja ollaan tosiaan käytetty vaunuverhona ja niiden paikalla pitämiseen mä ostin mun mielestä vielä raskausaikana. Mä näin tämmöset klipsit, jotka on tarkoitettu niinku pyyhkeen paikalla pitämiseen niinku rantatuolissa. Mä näin nää ja ajattelin, että nappaan ne mukaan. Katsotaan, jos näistä löytyisi hyötyä meidän arjessa. Ja nää on ollut meillä vaunuissa pitämässä kiinni nimenomaan siitä harsosta. Ja tää setti maksoi 66 €, joten todella edullinen ja todella hyvä tuote. Ei ole tarvinnut sen enempää taiteilla vaunuun mitään verhoa, kun on pistänyt klipsillä, vaan harsot paikalleen ja menoksi. Vielä vähän lisää vauva-arjen tämmösiä tuotteita on tämmönen kohinalelu. Tää me saatiin mun siskolta lahjaksi. Ja täällä on siis tän pehmolelun sisällä tällainen kohinalaite. Täältä saa eri äänenvoimakkuuksilla sydämen sykettä, kohinaa, linnun laulua tai jotain musiikkia soimaan. Tää aktivoituu heilutuksesta tai sitten äänestä tai molemmista. Sen voi tästä itse valita. Toi äänen tunnistin on tosi kätevä, että se alkaa sitten heti soimaan ja oiskohan se kymmenisen minuuttia, mitä tää sitten soi yhtäjaksoisesti, kunnes taas lopettaa. Ja alkuun meillä ei ollut täällä niin paljon käyttöä ihan parin ekaa viikkoon, koska vauva aika lailla nukkuu koko ajan, mutta nytten kun on alkanut tulee enemmän tämmöistä valveillaoloaikaa ja ollaan ihan iltaisin saatu laittaa lapsi nukkumaan, että hän ei ole välttämättä nukahtanut suoraan niin kuin käsiin tai rinnalle tai muuta, niin tää on ollut tosi tosi hyvä tuote. Sitten täällä mun takana näkyy meidän unipesä, joka on ollut ihan ensimmäisestä päivästä asti meillä tässä sohvalla toiminut niin, että jos me ollaan itse tässä olkkarissa sohvalla, niin vauva voi viettää aikaa unipesässä tai nukkuu yleensä päiväunet siinä, jos ollaan tässä alhaalla itse. Unipesään tietty liittyy se, että sitä ei saisi käyttää valvomatta, että vauvan pitää aina olla tarkkailevan silmän alla, jos unipesässä viettää aikaa. Mutta meillä se onkin just ollut tässä sohvalla. Ja varsinkin kun on koira, niin toi unipesä on ollut tosi hyvää, että se on niin kuin vauvan oma paikka ja sitten koiralla on muut paikat, eli koko kämppä vallattuna. Mutta on se yksi paikka, joka on vauvan oma paikka, niin se on ollut myös tämmöisessä koirataloudessa tosi toimiva. Pari juttua vielä, mitkä liittyy mun itseeni, on juomapullo, toi pillipullo, mikä mulla oli myös synnytyksessä mukana, niin se on ollut ihan todella, todella aktiivisessa käytössä nyt myös imettäessä ja näillä kuumilla kesäpäivillä, kun nesteytys on ihan tosi tärkeää. Ja se määrä, mitä tulisi juoda kesällä imettäessä, on paljon enemmän mitä ilman kuumuutta ja imetystä. Niin toi pullo on ollut tosi hyvä muistutus siitä, että muistaa juoda, muistaa pitää itsensä nesteytettynä. Voisin vielä mainita imetysliiveistä. Mulla oli itselläni vaan 2 imetysliivit, jotka oli semmoset pehmeät, rippikankaiset. Niin oikeastaan heti, kun tultiin kotiin ja maito oli noussut kunnon rintoihin, niin napsautin sit nettikaupasta itselläni muutamat imetysliivit lisää. Mä oon käyttänyt H&M:n imetysliivejä, tommosia just rippikankaisia, pehmeitä, ja ne oli kyllä varsinkin ekoina viikkoina, kun oli tosi arat rinnat, niin ihan pelastus. Että kaikki kaarituelliset tai pitsiset imetysliivit voi kyllä unohtaa noina ekoina viikkoina ainakin omalla kohdalla. No niin, siinäpä alkais olee meidän hyödyllisimmät vauva-arjen tuotteet, mitä nyt näinä ensimmäisenä viikkoina ollaan käytetty. Mä en tiedä, kuinka moni on kiinnittänyt huomioon koko videon ajan tähän riahuvaan koiraan. Tänään on ollut sadeilma, niin ei olla päästy omaa pihaa pidemmälle, koska tämä hieno neiti, Brasilian terrieri, ei tykkää sateesta. Mut nyt musta tuntuu, kun sade lakkas, että mä kirudan nopsaa ulos, lähdetään lenkille, saadaan purettua sulta ylimääräiset energiat pois ja vähän raitista ilmaa meille, mulle ja vauvalle. Joten
kiitos oikein paljon, kun katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit ja toivottavasti sait jotain inspiraatiota, ideoita tai varmistusta itsellesi vauva-arjen hankintoihin. Ja ei mulla muuta kuin, että nähdään seuraavassa videossa ja moi moi! Voi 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 vauva. Mennään ulos. Mennään ulos. Ruu, mennäänkö pissalle? Mennään pissalle. Mennään. Mennään. Joo, mennään pissalle.